Kuusniemen Tuomas tässä, moi ja tervetuloa uudistuneeseen Ropehiiren koloon. On edelleen noin niin kuin muodollisesti kesätauolla, mutta ajattelin nyt kun on muutto saatu hoidettua, kaikki ne yli 40 laatikkoa on saatu purettua, niin pitää testata tätä kuvausympäristöä ja katsoa, että mitä kaikkea paranneltavaa on. Ja siinä samalla voin sitten tehdä videon Star Trek Adventuresista, koska se kampanja on jatkunut tässä. Meillä oli yli 50 päivän tauko siinä välissä, ja mä uhosin, että joo, mä vedän jotain maastoa käyttävää DD-peliä tai jotain tämmöistä, ei ole onnistunut. Aliarvioin sen, että kuinka paljon pakkaaminen vie tilaa, aikaa ja vaivaa. Mutta meidän Star Trek-peli on, siitä tuli kolmeosainen juttu tällä kertaa, että me niin kuin lähdettiin siitä asetelmasta, että ne oli edellisen seikkailun päättymisestä oli kulunut viikko, ja ne oli hoitanut ikäviä itiöjuttuja Ferengin aluksella, kun sitten tulee ilmoitus tähtilaivaston tiedustelulta, että nämä Ferengit oli kaupannut näitä hyvin vaarallisia itiöitä Fort Rogriks-nimisellä avaruusasemalla, joka on tämmöisen ekspansionistisen niin kuin varppikuus yhteiskunnan kaedalaisten territoriota ja semmoinen niin kuin tärkeä logistiikkapiste. Ja sitten nämä sankarit lähetettiin peiteoperaatiolle sinne, ja olivat saaneet kaivososuuskunnalta semmoisen vähän Serenity-henkisen purkin, jolla ne sitten jopa pääsi perille asti. Ja sitten päätyivät olemaan kapitalisteja, niillä on kauppatavaraa, ei sille, että niiden tarvitsisi oikeasti niin kuin tehdä voittoa sillä tai mitään, se on vaan ylläpitääkseen sitä peitetarinaa. Ja siellä sitten lähtivät tutustumaan asioihin, tutustumaan siihen, että miten tämä Fort Rogriks toimii, ketä tekijöitä siellä on, kaikkia tämmöistä tietopäivitystä, mihin tähtilaivaston tiedustelulla ei vaan ole sillä hetkellä rahkeita. Ja niin kuin mielellä olemaan hienovaraisia tässä hommassa, koska kaidalainen yhteiskunta on hyvin militantti. Ja täytyy sanoa, että tämä niin kuin tässä ei sikäli ole niin kuin mitään ihmeistä, se on vakoja tutkimushommaa oikeastaan, jossa urkitaan tietoja. Koska mä lähden siitä, että tähtilaivaston tiedustelu ja tähtilaivasto yleisesti ottaen, se on iso organisaatio, jossa on paljon tiimejä eri hommiin. Joten kun yksi tiimi tekee jotain, niin se esimerkiksi tekee perustiedustelujuttua, kartoittaa sitä aluetta, niin sen ei välttämättä tarvitse sitten tehdä mitään taktista sen eteen, vaan sitä varten on sitten oma tiiminsä, joka on erikoistunut siihen ja hoitaa asian, koska ne on ammattilaisia. Ja se on sitten vapauttanut kädet tässä pelaajilla, että niillä ei ole toimintasankarivelvollisuutta. Niillä ei ole velvollisuutta pelastaa päivää. Niiden velvollisuus on kerätä tietoa ja mahdollistaa se, että no, jos jotain tarvii tehdä. Yleensäkin selvittää, tarviiko tehdä jotain. Ja se niin varsinaiset sellaiset taktiset päätökset jätetään sitten muiden kontolle. Tietenkin, jos siellä jotain taktista täytyy tehdä, niin pelaajahahmot on asiantuntijoita tässä asiassa. Mielenkiintoista tässä tekee sen, että nyt hahmot toimii tähtilaivaston ulkopuolella, eikä niillä ole niitä janttereita, joita ne voi ottaa kontrolliinsa. Että ne on vaan siellä neljästään. Ja niillä ei myöskään ole aluksen resursseja, niillä on vain omat taitonsa, mikä sitten rohkaisee mielikuvituksellisiin ratkaisumalleihin. Kukaan tietääkseni pelaajista ei ole hirveän perehtynyt tällaiseen niin kuin vakoilutoimintakäytäntöön, mutta se ei ole haitannut millään tavalla. Ainakaan toistaiseksi ei ole tullut mitään ihmeempää
ihmeempää ongelmaa, koska en mäkään hae realismia. Vaikka olen lukenut John le Carreta ja tämmöistä, niin se on sitten oma pelinsä. Se on oma pelinsä. Ja kun lähtökohta on se, että nämä on tähtilaivaston tyyppejä, niitä ei lähetetä tämmöiselle keikalle, ellei niillä ole pätevyyttä asiaan. Joten mulla on täys oikeus syöttää tietoa, että miten asiat tulisi mennä. Ja yleisesti ottaen ne voi sanoa päämäärän ja sitten voidaan niin kuin sopia, että mikä on järkevä tapa, miten pätevä tyyppi tämän hoitaa ilman, että sitten kukaan menettää määräysvaltaa tai että se niin kuin illuusio särkyy siinä hommassa. Pelaajat on tuntunut nauttivan tästä jutusta ja mullekin tämä on ollut hyvin palkitsevaa, koska mä oon päässyt tekemään tosi paljon maailmanluontia. Me ollaan nyt 2 sessiota oltu samassa paikassa, samoissa kulttuureissa, samojen tahojen äärellä, niin se on luonut semmoista sosiaalista verkkoa ja on mahdollistanut sen, että voi esitellä kulttuureita enemmän kuin mihin aikaisemmin on tavallaan sen 40 minuutin niin kuin episodin puitteissa ollut mahdollista. Ja no, sehän näkyy Star Trek-sarjoissakin, että Next Generationissa, joka on hyvin episodinen, niin siellä on mielenkiintoisia ideoita yhteiskunnille, mutta niihin ei päästä oikeastaan tutustumaan mihinkään muuhun kuin oikeastaan Klingoneihin, pikkusen Bajoraaneihin. Ja sitten Deep Space Nine niin kuin pureutuu oikein Bajoraaneihin ja Cardasseihin. Ja tämmöistä se on maailmanluonnin kannalta paljon palkitsevampaa. Se myös avaa ovia enemmän sitten ei-ihmiskulttuureihin, kun niihin pääsee tutustumaan. Klingonit on siitä kätevä, että kun ne on ollut pitkin sitä franchisea, 60-luvulta asti ollut läsnä, niin sitten siihen on joku kosketuspinta. Mutta muille kulttuureille niin sitä ei oikein tahdo olla, edes vulkaaneille, koska ne on vähän semmoisia yhden tempun otuksia. Mutta me ollaan niin kuin, ollaan luomassa maailmaa, ja se on tosi kiva juttu, ja sitten siellä tulee suhteita ja ristiriitoja ja muuta jännä. Se niin kuin, meillä on vielä sitä niin kuin, juttua pelaamatta, joten mä en voi sanoa siitä hirveästi. Niin kuin, mä en voi puhua omista suunnitelmista, ja sitten no, en mä tiedä, mitä tulee tapahtumaan tämän pelin puitteissa. Tässä on pelaajilla hyvin paljon valtaa, ja mua kutkuttaa nähdä, että mihin ne päätyy. Mutta joo, siis maailmanluonti on se, mistä mä oikeastaan... Okei, ehkä en tykkää eniten, mutta se on siellä niinku kilpailee tästä niinku ykköspaikasta. Maailmanluonti on nannaa, ja mä tykkään tehdä sitä. Ja se saa mut... No, se on hiertänyt mua vähän tässä... niin kuin episodisessa jutussa, mitä me ollaan tähän mennessä tehty. Että mä oon kyllä ollut tietoinen siitä, että kun kehitetään episodisesti näitä yksittäisiä paikkoja, niin niitä voi sitten tuoda myöhemmin mukaan syvempänä ja mielenkiintoisempana. Että tähän asti kampanja, vaikka tässä on ollut aika monta sessiota, niin se on ollut sitä, että me ollaan luotu sitä maailmaa, entä palasia, jotka voi sitten vuorovaikuttaa toisiinsa. Koska meillä ei ole TV-syndikointiongelmia, niin kuin Next Generationilla voidaan tehdä, mitä huvittaa. Ja niin kuin, tässä nyt katsotaan, että mikä kiinnostaa ketäkin. Että jos on joku kulttuuri, joka oikein kiinnostaa jotakin pelaajaa, niin sitten se voi tuoda esiin. Ja sitten ei päädytä semmoiseen, että pelijohtaja nyt vaan ämppää omaa lemppariaan sinne. Sinne vaan voidaan katsoa vähän laajemmin juttuja. Ja ollut kivaa, rentoa, ei ole ollut sääntöongelmia juurikaan, ei ole ollut sille taisteluita tai tämmöisiä hirveästi. Se on tiedusteluhommaa, se on aika vapaamuotoista, ja jos joku osa Star Trek Adventuresista on muuttunut mukavuusalueeksi, se on se niin kuin, tietämysheittojen ja tiedustelu- ja tutkimisheittojen heittäminen, ja että miten niitä käsitellään ja mikä on mielenkiintoinen tapa hoitaa se.
Ja olen tykännyt, että tämä systeemi toimii tosi hyvin tämmöiseen vakoja hommaan. Että olen hyvinkin tyytyväinen. Ja mä oon saanut näistä vanhoista kontakteista itse asiassa romulaanit sekoitettua mukaan. Että romulaaneilla oli tämä Rauhanlehvä-niminen tutkimusasema tämmöisen superkulttuurin planeetan Rainovin ympärillä. Rainovilaiset on semmoisia niin valoenergiaolentoja, jotka on hyvin perinteisiä Terkissä. Niin näillä romulaaneilla on siis, ne on ollut hyvin salamyhkäisiä, koska romulaanit, mutta niiden päätutkija siellä ilmaantunut asemalle ja vahvisti tämän epäilyksen, mikä aikaisemmin oli, että Dominion-sodan aikana romulaanien yhdestä tähtijärjestelmästä tähdelle tehtiin jotain, mikä aiheuttaa outoa säteilyä, ja sille on paljon uhreja, ja sitten ne koittaisi tehdä. Ainakin näin se päätutkija siellä asemalla väittää. Mutta romulaaneista ei voi koskaan tietää. Se vaikutti sille aidon töhöltä, mutta hyvä vakojahan vaikuttaisi aidon töhöltä. Ja siinä on semmoinen vyyhti, jota mä odotan mielenkiinnolla, että miten siinä käy, mitä kaikkea saa aikaiseksi. Ja niin, tilanne kehittyy. Ja odotan kyllä innolla seuraavaa sessiota. Tässä on tietenkin se vaara, että jos porukka innostuu liikaa tästä tämmöisestä niin kuin soolokelmeilystä, niin sitten pitää vaihtaa kampanja johonkin Fireflyhin tai vastaavaan. Tai pistää vaikka tähtien sota. Katsotaan. Kukaan ei ole ainakaan vielä ilmoittanut minkäänlaista niin kuin uupumusta tämän kampanjan suhteen. Ja itselläkin on hyvät fiilikset siitä, niin enpä usko, että tämmöinen olisi tiedossa. Mutta aina on, mulla itsellä ainakin on semmoinen paha taipumus innostua tangenteista. Kun se on uusi juttu ja sitä voisi alkaa ideoimaan, ja se ideointi on aina se niin kuin kevein, kepein, helpoin osuus. Se toteuttaminen sitten on oma juttunsa, siinä tulee se niin kuin työ vastaan, se työosuus. Pitää nähdä vaivaa. Se sitten, jos alkaa näkemään vaivaa johonkin Firefly-kampanjaan, niin sitten muut kampanjat jää sivuun. Ja jos ne muut kampanjat on edelleen kivoja, niin se ei ole hyvä lopputulos. Se on vaan semmoista niin kuin pirstaloitumista, että ennemmin vetää kampanjan niin kuin jonkinlaisen kaaren loppuun ja sitten aloittaa jotain muuta. Pitää katsoa. Mä en ole vetänyt semmoista varsinaista niin kuin Firefly-tyyppistä kampanjaa ikinä. Että ehkä voisi kokeilla jossain vaiheessa. Mutta se on sitten joskus, se ei ole nyt se aika. Se on sitten joskus. Niin, eipä tässä sen kummempia. Enpä keksi muuta sanottavaa Star Trek Adventures-kampanjasta tällä hetkellä. Tiedotusasioita. Noppatuuripeli Ropeconissa, jossa pohjustetaan meidän seuraavaa kampanjaa, jonka mä vedän, Urban Shadowsia, eli tämmöistä urbaania fantasiaa Angelin Dresden Filesin tyyliin. Ja siinä pohjustetaan niin kuin tätä kampanjaa. Mä en itse tiedä vielä, mitä siinä tulee tapahtumaan, että mua niin kuin kiinnostaa nähdä, että miltä pohjalta mä alan kehittämään sitä juttua. Ja kun kyseessä on Powered by the Apocalypse-peli ja säännöstö, niin silloin en mä oikeastaan voi tehdä ennakkosuunnittelua hirveästi ilman pelaajia. Että me ollaan pikkasen juteltu asioista, mutta mitään ei ole lyöty lukkoon. Mulla on tiedossa niin kuin yksi hahmoidea, ja se on siinä. Enkä mä sille välttämättä kaipaakaan vielä enempää, koska sitten tulee vaan se turhautuminen, että kun ei voi tehdä suunnitelmia, koska pitää ottaa pelaajat mukaan, ja sitten se vaatii aikatauluttamista ja tämmöistä. Tämän lisäksi sitten tulee olemaan projektiporinoita ja verkostoitumisjuttuja Ropeconissa. Ja
Meillä tubettajilla on miitti hommeli lauantaina 16:30 pääsalissa. Yksityiskohtia annetaan sitten myöhemmin erinäisten sosiaalisten medioiden, muun muassa YouTuben ja varmaan Twitterin ja Instagramin kautta, että kaikki pysyy ajan tasalla tästä hommasta. Ja tulkaa ihmeessä sinne, jos niin kun haluatte tavata, jutella, kyseenalaista, antaa palautetta. Muun muassa siitä, miten ei pitäisi mikkivermeitä teloa. Mutta ensi kertaan pelin henki olkoon kanssa.